ja sitten mennään sinne pelimaalla. Mutta puhekautta on kuitenkin toista. Tilastakaan Antti Lehtonen ja Toni Piisponen. Valmistautuu numero 14 matolle. 4 Juha Kotilainen ja Rauno Lehtinen. Ja myös maton 2 tapahtuu. Siis matolla 2 voittajaksi äskeisessä kamppailussa. Varmuuspetteri Paikonen. Ja tää on otettu numero 16. Tehty otettu numero 17. Siinä Pasi Marssa kohtaa Aleksi Kuhonen. Valmistautuu otettu numero 18. Matolle 2. Vesa Vesku Herronen ja Janne Sallinen. Haluan erikoismainen sanoa, että Vesa Herronen